Hei moi, moi moi. Tota, jatkan taas tällä viikolla tämmöisen puhuvapään asian, koska minulle viime viikon loppuna Hesarissa oli juttu ammattikoululaisista. Minulle tuli tavallaan oma nuoruus mieleen. Ja minä ajattelin, että minä voisin teille kertoa semmoisen, no en nyt ehkä story time, mutta tavallaan muistoja minun omista amisajoista, koska minä on hei ylpeä amislainen. ilmeisesti tällä hetkellä ammatillisessa koulutuksessa kuohuu, ei ole rahaa, ei ole opettajia, mitä siitä uudistuksesta tulee, plaapati, plaapati. Mutta sitten tässä on myös tämä, että ongelmat johtuu kuitenkin myös siitä, että osa ammattikoululaisista on liian nuoria aikuisten saappaisiin. Kun se nousi tuolla esiin se, että miten raju se on se, että se peruskoulussa ja yhden kesän aikana, parin kuukauden aikana, se pitäisi yhtäkkiä kasvaa aikuiseksi. Ammattikoulussa se meininki on vähän toisenlaista kuin lukiossa, että ö, lukiossa tietysti keskitytään lukemiseen ja ehkä siihen, että jatketaan siitä vielä eteenpäin niin kuin sitä, tavallaan sitä perinteistä opiskelua, mitä siihen mennessä ollaan jo tehty. Ammattikoulussa se meininki on ihan toinen, siihen valmistaudut ammattiin, eli sitten se, se muuttuu niin kuin täysin toisenlaiseksi. Se. No joo, niin rajua on se, että nimenomaan sinun täytyy ö, tavallaan yhden kesän aikana Sinun täytyy kasvaa aikuiseksi ja siitä kohdellaan kuin aikuista. Tietenkin hirveän monet nuoret haluaa sitä, että ai vitsi, kun miota kohteltaisiin kuin aikuinen. Mutta minä muistan, että minulla oli tosi suuria ongelmia sen kanssa, että yhtäkkiä sinun piti ollakin kahdeksasta neljää koulussa ja sinulle sanottiin, että tämä onko sinun työ. Ja minun jotenkin, minun teini angsti mieli ei, ei kyennyt sitä ajattelemaan, että tämä onko työ, koska me sanoin, että minä tästä palkkaa miksi me pitää täällä niin olla nämä kaikki hetket. Ja se tietysti oli, että kun olin vielä sellaisella alalla, mikä oli välillä siis niin kuolettavan tylsää, siis maailman, maailman tylsiltä. Se, mikä minun mielestä oli silloin ongelmana, minä, en tiedä, minä toivon, että tilanne on toinen tänä päivänä. Ja siitä puhuttiikin silloin paljon, että se on tavallaan turha se koulussa käynti, koska se työ opitaa siellä työmaalla. Et sinun pitää nähdä se, että jos se, luet teoriaa jostain kuljettimista, niin ei sinulta kiinnosta paskan vertaa mitä ne on, mutta se, että kun näet ne toiminnassa, että, miten se, et toi on se kuljetin, kun siellä menet sinne tehtaalle, että kerrotaan, toi on se, toi tekee sen, ja näet, että tuo liikkuu tuolta, niin sitä on hirveän paljon selkeämpi niin seurata. Ainakin minä on sellainen ihminen, ja varsinkin teiniässä. Minulla ei ollut kärsivällisyyttä yhtään olla koulussa, Me on käynyt paperiprosessihoitajan linjan, tai siis prosessihoitajan linjan, mikä voi tehdä siis paljon eri tehtaissa töitä. Kuitenkin, koska meillä oli se paperi tehdä siellä Lappeenrannassa, niin sitten siellä oli ajatuksena, että sieltä menee suoraan niitä oppilaita sitten sinne tehtaaseen töihin. Ja se oli aika, oli, en tiedä tänä päivänä mikä se tilanne on, mutta silloin sinne oli kova tunku ja minä pääsin sinne niin sanotulla tyttöpisteillä, koska minä olin ihan superhuono koulussa. Mutta minä en oikeastaan kun minä en käynyt siellä koulussa. Minun ongelma on ollut koko teini-iän, tai oikeastaan koko minun kouluajan jo ekaluokasta lähtien, että minä on tosi huonosti viihtynyt koulussa. Ja minä en ole koskaan jaksanut tehdä läksyjä. Ja minä, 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 minä tavallaan selvisin koulun vähän niin kuin rimaa hipoen, voisiko sanoa. Minä olen niin ihan ok, yläasteella ok, mutta minä en jaksanut lukea. Kerran yksi ö, psykologi Kysy kerran minulta, että kun minä kerroin tuosta, että ei, ei jaksanut sillä koulussa olla, niin hän kysyi sitten, että voiko hän olla, että se olisi ollut masentunut silloin. Minä sanoin, että no voihan se olla, mutta ei silloin 90-luvulla kukaan ollut siitä kiinnostunut. Ja se on tavallaan raju ajatella. Se oli, se oli lama-aikaa, kaikilla oli vähän vaikeita silloin, niin en minä ole koskaan miettinyt sitä, että mikä se tavallaan oli se suurempi syy siihen, että mien siellä koulussa viihtynyt niin viihyin kotona, me tosi paljon, ja se tietysti näkyy numeroissa. Ja se tavallaan oli se, mies karppasin sitten sen verran ysiluokalla, että me sain vähän parannettua numeroita, että minulla tuli semmoinen visio, että minä haluan hakea parturikampaamon linjalle. Ja sitten mies karpasin sille oikein isosti, että minä sain nostettua minun keskiarvoa hetkellisesti tiettyyn välitodistukseen ja pääsin pääsukokeisiin, mutta jäin varasialle. Mutta se sitten oli, että tietysti olisi karpannut vähän, niin minä sain paremmat numerot, niin sitten minä pystyin hakemaan niihin muihin puolelle. mihain sähkölinjalle amikseen, sitten minä hain just nimenomaan tuolle paperiprosessilinjalle. Ja sitten minulle tuli ilmoitus, että minä pääsin prosessipuolelle, mutta sitten kun minulle oli tullut se ilmoitus, että minä pääsin sinne, ja tuli myös ilmoitus, että ö, minulle olisi paikka siellä parturikampaamon linjalla. Ja minä joskus miettinyt, että toi on ollut siis varmaan äärimmäisen ratkaiseva, ratkaiseva päätös, se yksi Tota, kesäkuun alun päivä, kun minulle tuli tuo puhelu ö, koululta, että ö, olisi paikka parturikampaamon puolella, että otatko? Ja minä mietin yhden päivän ja päätin, että en ota. Ja minä vielä ajattelin, että minä kerrot tätä myös iskoille ja äitille ollenkaan, koska ne haluaa tietenkin, että minä menisin sinne, koska ne haluaa saada kampaajan perheeseen. <laughs> Intuitio päätös silloin, että ei, että kyllä me lähdään sinne prosessipuolelle. Ja minusta tuntuu, että se on ollut kaikella lailla minun, niin kuin tänä päivänä minun elämän, elä, elämän kaari, mitä me olen tähän asti mennyt, niin silloin on ollut äärimmäisen suuri merkitys silloin, kun minä sen päätöksen tein. Jos mietitään, että kaikki työt, mitä me olen tehnyt, mitkä on ajanut tavallaan mutta oikeasti tähän, missä minä nyt olen, ihan pieninä juttuina, niin tavallaan niin jälkikäteen katsottuna niin se oli äärimmäisen hyvä ratkaisu minulle, että minä menin prosessipuolelle opiskelemaan. Sitten kun tuli se syksy ja aloitettiin ammattikoulu, niin päivät oli aika pitkälti 804 yhtäkkiä ja niin se opettaja sanoi, että olette nyt töissä täällä, niin opet nyt ruvetaan opettelemaan sitä työelämää. Niin se oli vähän semmoista niin kun... se oli erikoista. Mä en tiedä miten se on tänä päivänä, mutta yhtäkkiä se sinne 804 töihin. Herääminen oli ongelma ja Myöskin siellä koulussa pysyminen oli ongelma. Ja siis ammattikoulussahan oli se inhottava juttu, että sinun pitää korvata tunti tunnista. Niin minulle alkoi sitten tietysti niitä, kertymään niitä tunteja. Ja sitten minä parhaani yritin sitten niitä paikkailla, kun ne piti sitten, ne piti korvata. Tietenkin kaikki. Jos se oli muita minä aamuinen viikon aikana siihen viisi tuntia, joka aamu kuin tunnin pommi, mikä ei ole tavallaan mitään, mutta rupeepa maksamaan niitä takaisin, niin vitti se on raskasta. Niin miehän monesti sitten vietin vapaa-aikoja niin juttuja tehden. Kerran me yhden viikonlopun vietin opettajan kanssa multimediakoulutuksessa Helsingissä. Ja yhden hiihtoloman me olimme meidän iskan kanssa tehtaalla töissä sen viikon. Ja niinku, tällaisia juttuja, mitä mie sitten tein, mitkä on tosiaan ihan makeita juttuja jälkikäteen mietittynä, että tulipa tehty jotain erikoistakin, että onhan se mielenkiintoisempaa olla iskan tai Helsingissä multimediakoulutuksessa, koulutuksessa, kun istuu jollain oikeasti, niin kuin siellä nukkua. No, niin näinhän mies tietysti tein ja parhaani mukaan. Ja sitä teki monet muutkin. Meillä oli semmoinen luokka, että meillä oli aika moni muukin lintsas. Ja sitten me aina meillä oli ihana opettaja, Aija, kenen kanssa me saatiin aika hyvin niitä sovittua. Mutta jäpät oli fiksuja, toisin kuin mie. Miettyyhmä oli sitten niitä yleisiä aineita pois. Mä olin ruotsin tunteja pois. Miettikää, hei, muutenkaan ruotsi ei ollut hyvä meikäläisellä, niin sitten musta ammattiruotsia, niin kuin paperiprosessi linjaltit. En, siis, mie en, en jaksanut ymmärtää yhtään mitä. Niin mä rupesin jättämään sitten niitä, niiltäkin rupesin jäämään sitten pois. Ihan vaan, että ei, ei kiinnostanut. Niin siinähän se sitten, kun toinen vuosi tuli loppu ja se oli silloin kaksivuotinen koulu vielä ja siinä vaiheessa sitten jännitin, että mitenköhän minulle käy, että kaikki muut valmistuu, että näiköhän minä valmistun. Ja sitten ruotsin opettaja tuli sanomaan, että hän ei voi syytä kyllä laskea läpi tästä, että hän ei voi, hän ei voi hyväksyä tätä kurssia. Ja sitten kun ruotsin opettaja sanoi noin, niin samat ja napsahti vissiin neljä muuta nollaa sinne, että ne oli siis jäänyt luokalle. Niin se, se oli tota, se oli kyllä kieltämättä elementin noloa. Mutta silloin keväällä kaikki valmistui, mie en. Mie meni sitten, onneksi mie sain sitten laboratoriosta töitä, tehtaan labrasta. Pääsin sinne, olin kesän siellä, tein vähän suunnitelmia, että koulu varmaan kansis käydä loppuun jollain lailla. Sitten kun tuli kevää, ei kun syksy, niin tota mie sitten Mie sitten palasin tavallaan sinne kouluun ja rupesin sopimaan niitä, että selvää, että millä lailla mietän niinku selvitän ja sit niiden opettajien kanssa siinä. Mies sain aika niinku etätöinä osittain tehdä niitä, en tarkalleen enää muista, mutta minä hirveästi ollut siellä koulussa silti, mutta ne varmaan ymmärsivät sen, että tuolla on just ongelma tavallaan olla paikalla, <laughs> että, että tota, annetaan tämän niinku tehdä itsenäisesti näitä juttuja ja tulla sitten tenttimään. Ja sillä siis onneksi kävi, että mie Joulu mennessä mie sitten valmistuin, eli mie pääsin samalle vuodelle, eli minä voin sanoa, että minä valmistuin samana vuonna kuin muut, eli minun ei periaatteessa tarvi kertoa sitä, että minä jäin luokalle. Ja minä en ole siitä hirveästi puhunut. Ja en mä tiedä, voiko sitä sanoa, että minä jäin luokalle. Minä en vaan valmistunut. Kun minä en valmistunut, se kuulostaa ehkä paremmalta. Minun on pakko kertoa tämmöisenä esimerkkinä, että minä tavallaan rehellisesti, minä sille, että minä rehellisesti sitten niin kuin luuseri, että minä esimerkiksi koskaan öö, on millään lailla niin luntannut kokeissa. Mutta sitten minä muistan, että meillä oli esimerkiksi joskus oli luokalla sellaisia ihmisiä, ketkä ö, luntas kokeissa ja ne oli olevina hyviä oppilaita. Et se on mielestä kusetusta. Että sitten jos se paskali paska, niin ihan rehellisesti paska. Ja se on vähän et semmoinen, <laughs> semmoinen mie enemmänkin en tykkään olla. niin ärsytti aina ne, ne tota ihmiset, ketkä niinku olevina, et kaikki luulee, että ne on hyviä, mutta ei ne ole, että ne luntas. Ja minä jotenkin aina muistan sen, että kun tämmöinen ja meni lukioon, ja ootin sitä päivää, kun sillä tulee hetki kirjoittaa, niin se ei kirjoittanut. Et siinä vaiheessa, kun sä oot niin kuin 13 vuotta, helvetin monta vuotta sitä peruskouluun käyty ja sitten sitä on huijattu ja luntattu koko ajan, että ole koskaan opeteltu lukemaan, niin kyllä se siellä lukio sitten kirjoituksissa niin napsahtaa sitten jossain vaiheessa. Että... Mm. En oikeastaan tiiä, mikä tässä on, onko tällä tarinalla opetusta. Opetus on ehkä se, että löydä se oma, oma tapa tehdä, miten miekin on löytänyt oman tavan tehdä. Mutta vähän ruonu aikuisena hävettää vähän, että me olin niin huono koulussa. mutta on nyt ruvennut kiinnostaa koulunkäynti. Se, että minä voisin niinku, ö, vapaaehtoisesti itse mennä vaikka iltalukioon tai johonkin, niin minä on ruvennut kiinnostamaan se. Esimerkiksi tällä meidän alalla paljon tietysti muusikoita on, on käynyt lukioon ja ne on mennyt jatkokouluttaa. Että ne on semmoisia hyviä koulunkävijöitä paljon. Minulla on välillä on semmoinen, että minä kuuluu joukkoon, koska minä olen tämmöinen amisluuseri. Ja se on nimenomaan se, ja minä olen aina ollut siis ylpeä siitä, että minä olen ammattikoululainen, että minä olen lukenut itselleni ammatin. Minä, olen, minä oikeasti, vaikka vähän myöhässä, mutta luin kuitenkin ja minä tein töitä. Minä sain, sain sitten töitä ja olen tehnyt tältä alalta monta erilaista duunia. Niin minä olen ollut tosi ylpeä siitä, että minä olen niin kuin jonkun alan ammattilainen. Mutta sitten välillä, mitä vanhemmaksi tulee, niin minulle, minulle tulee sellainen olo nykyään, että, että minä vähän niin kuin... Ei nyt hävetä, mutta myös tuntuu, että meitä vähän meitä amislaisia katsotaan alaspäin edelleenkin. Tai että se on saavutus olla ylioppilas. Siis ylioppilashan ei itse on vielä mitään. Ja minä että silloin, että ei oikein. sitten täytyy lähteä jatkamaan. Että joko se lähdet opiskelemaan sitten sen ammatin siihen päälle, tai sitten lähdet niin kuin yliopistoon lukemaan lisää. Mutta eihän lukiolainen ole vielä mitään. Oikeesti verrattuna ammattikoululaiseen, että samaikäisellä ihmisellä on olettavasti työpaikka ja työ. Niin tästä minä pidän kiinni, ja nyt minä varmaan suututan ihan hirveän monta lukiolaista, mutta mut, mut että siellä niinku, työmarkkinoilla ole vielä mitään. Ja minä huomasin sen, että kun minä lähdin hakemaan työpaikkaa, minulla oli ammatti, ja minulta vasta oli samaikäinen aina, kun olen käynyt lukion, niin olette arvata, kumpi sen duunin sai. Niin ehkä tässä on semmoinen pohja, että vaikka tuntuu, että siellä ammattikoulussa välillä on semmoinen olo, että ei kuulu joukkoon, tai että oot jollain tavalla luuseri, tai että se si et yhtä tärkeä tai yhtä fiksu ihminen kuin ne, ketkä meni lukioon, niin se ei pidä paikkaansa oikeasti. Jos ei ole hirveän kiinnostunut lukemisesta, niin kannattaa ehdottomasti mennä ammattikouluun. Sillä sitten ei ole koskaan haittaa, jos oot lukenut jonkun ammatin. Ja sitä kautta pääsee töihin, se pääsee työharjoitteluihin helpommin. Ja sitä kautta sie ehkä löydät tekemisen kautta sen, mitä se oikeasti haluat tehdä. Hyvä myö amislaiset. Tsemppiä vaan ja rohkeasti ja onnea elämää ja jaksamista siihen. Ei, onko siellä yhtään ylpeitä amislaista? Pistä käsi ylös ja moikkaa. Ja kyllä lukiolaiset kissaa kertoo omia mielipiteitä. Ja että mihin suuntaan siot menossa. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään sitten ensi videossa. Katsotaan mitä siellä sitten on. Bye-bye. Hey, hey,